Jos mun pitäisi antaa videon tekemiseen yksi neuvo itselleni 7 vuoden jälkeen, mitä on videota tehnyt, niin se olisi tämä. Aloita nyt heti. Mä en tiedä onko sulla, mutta todella monella muulla ja ainakin minulla itselläni oli iso kynnys tehdä se ensimmäinen video. Mä en tiedä mistä tämä oikein johtuu, mutta se tuntuu todella haastavalta tavallaan ensimmäiseltä askeleelta ylittää se eka kynnys sen ekan videon tekemiseen. Ja mä itekin niin mä hankin kamerat ja kuvausvälineet, käytin niihin varmaan 2 tonnia rahaa. Ja silloinkin mulla meni vielä vuosi ennen kuin mä sain kuvattua mun ensimmäisen pätkän. Ja sitten vielä, kun mä olin kuvannut kaiken, editoinut sen videon, mä olin julkaisemassa sitä, niin siinä vaiheessa vielä mulle tuli tosi outo tunne. Semmoinen niin kuin, että tavallaan, että mä nolaan itteni ja mun piti pakottaa itteni painamaan sitä julkaisunappia. Ja mikä mun pointti tässä kaikessa nyt sitten oikeastaan on, niin on se, että sä et tarvii mitään kameroita, kalliita kuvausvaloja, et tarvii mitään välineitä. Tääkin video on kuvattu 5 vuotta vanhalla puhelimella. Kunhan sä vaan uskallat aloittaa sen kuvaamisen ja tehdä sen ensimmäisen pätkän. Ja mä lupaan sen, että jos sä saat kuvattua sen ekan videon, julkaiset sen, niin se seuraava tulee olemaan jo huomattavasti helpompi. Joten älä aikaile, älä tee samaa virhettä kuin minä tein, vaan kuvaa se mahdollisimman nopeasti. Repää se laastari pois, mene kynnyksen yli ja kaikki rupeaa sen jälkeen tuntumaan paljon helpommalta. Mä lupaan sen. Ja hei, jos kiinnostaa videoiden tekeminen, kiinnostaa jutella asiasta hyvässä porukassa, niin laittelepa kanavaa tilaukseen. Olisi tosi kiva saada tänne enemmän porukkaa katselemaan videoita ja juttelemaan niiden tekemisestä. Kiitos ja palataan.